Mulla on pikkusen semmoinen tunne, että te haluaisitte vielä yhden kappaleen. No, minä voin sen luvata teille, mutta tässä on pikku juttu vielä ennen. Meillä on täällä porukassa sellainen mies, joka on nyt laulannut 75 vuotta kuorossa. Samassa kuorossa. Tässä on pieni muistaminen 75 vuoden palveluksesta. Tämä on palvelusvuosi muistaminen. Joo. Tämä voi sen käyttää myöhemmin. Ei siellä kovin montaa sataa. Sitten meillä on yksi kappale tässä vielä. Ja sen jälkeen me ei paljon puheita pidellä. Kiitoksia.
Mä haluan vielä ennen kuin päästään niin haluan mainita sellaisen asian, että me olemme varautuneet siten, että kaikille jäisi hyvä maku tästä konsertista, joten kun lähdette, tuolla ovilla on karamellitarjoa. Yle, lämmin kiitos sydämellisestä ja vaikuttavasta työstä Valkeakoski-opiston kuoronjohtajana. Yli 3 vuosikymmenen ajan olet johdattanut laulajat yhteiseen sointiin määrätietoisesti ja kunnianhimoisesti. Olet jättänyt pysyvän jäljen opistoon ja Valkeakosken kulttuurielämään. Toivotamme sinulle kaikkea hyvää, iloa ja inspiraatiota eläkepäivien uusiin säveliin. Meillä on huomenna samassa paikassa. Joo, tämä meidän viimeinen laulu on nimeltään Uusi aamunkoi. Tämä on Juha Tapion säveltämä ja sanottama. Ja kas kummaa, Yle Valjakko on sovittanut.